my god! Ladies and gentlemen, boys and girls, Fazbear Entertainment would like you to put your hands together for the only Freddy Fazbear. Oh my god! Onks se vaan mä vai jo näkyys noin frameit vähän pienet tossa streamissä? Laita settingseen pienemmällä. Mulla on kaikki ultralla tällä hetkellä. Mun koneelta näyttää ihan hyvältä. Mä en skitsoa yhtään mitään, mä en tiedä mistä puhut. Mä oon Freddy Fazbear bro, niin mä laulan siinä. Pystyn laittaa 360p max. Mitä vittu, sen pitäis olla 720 vähintään. Showtime already? I am experiencing a malfunction. The recharge cycle is not complete. Shh! Will you shut Hello! up? Who said that? I did! And down here. Down where? I still do not see you. Okay, listen. Ei hätää, muakin pelottaa, ollaan niinku paskotaan housuun yhdessä. My stomach hatch? That place is reserved for oversized birthday cakes and piñatas. Underwear. It is not a play area. Olin vaan laittamassa Pokemon Showdown. Nää kiva, että pelaat säkin Pokemon Showdownia. Aika nice. There you are. Scanning complete. How odd. Your guest profile is unknown to me. Who are you? Joo. Gregory. Gregory. Look at me. I will Moi. notify the main office. Oh. Miksi sä katot mua tolleen? I cannot connect to the main network. It's her. She cut you off. She's not going to let you call for help until she finds me. Who? Who is looking for you? Your mother? Shh! I hear footsteps. Moi. That is the security guard. She can help. No, Moi. don't trust Moi, her. moi, moi. I love white Don't know woman. who Eiku, she mitä? is, but she's trying to Please get me. notice me senpai. Is Eiku, there mitä? some other way for you to communicate with me besides talking so loudly? Take this. No, mummi meni. It's a novelty Freddy Mitä? Fazwatch. Mitä sä meinaat, et masus? Mommy didn't notice me. Send you an encoded message. Hello, Gregory. It is Hello! Freddy. I will escort you to the main entrance. Gus-referenssi Brawlis. Able to leave this room. You should have no problem. There is a button on the wall that will open the door to the back room. I will make it accessible to you now. Thank you. Well done, Gregory. There is an open-air vent inside the maintenance room. Among Us! Congratulations. Among Us! And release me from the outside. Päästä. Among Us, bro. Pretty dark in there. No kyllä tää aika Nothing to be scared of. You can do it. valaistu mun mielestä. Joo. Among Us. What Among Us? Holy shit, mä rakastan Among Us. Se on mun lempipeli. Your performance was perfect tonight. Thank you. Your hair is beautiful. Your Skitso. tail Sillä on is skitso. beautiful. Mä ventä sen nää. Everyone loves you. Everyone wants to be you. Nää en mä halua olla tämmönen rotta niinku sä. You are the Nää, sä oot best. ihan paska. Thank you. I am the best. Etkä on, se on ihan paska. I am the best. Sä oot ihan vitun paska. Helppo kiva. Sais mua käydä noin paska. Your fans are watching you right
No mitä vittu sä meinaa? En mä oo sua kattomassa. Skitsofrenia. Minä kun näen White Woman. Eiku mitä? Damn. Mä oon parempi soittaa, mä en edes käppää, mä oon ihan legenda kitaralla. Mä oon soittanut sitä about 2 kertaa koulussa. Au. Ladies and gentlemen, thank you for visiting, and we hope you enjoyed the show. Freddy and the gang are pretty tired. Among Us striimi olis kyllä aika bangeri. After a few days of scheduled maintenance. Kick rosterille sille kuka teki tän. Vittu vähän valotus. Juu, hyvin tehty tää objekti. Hyvä perhe. Eiku mitä? Hyvä perhe, niin sillä mä sanoin. Kato, kun tuolla oli niinku jo tossa oli tommonen niinku plushie. Ja sit tossa oli niinku toi kuva ja tuolla on toi ilmapallo ja sit tuolla on tommonen posteri ja tälleen. Niin se on niinku hyvä perhe sillä. Mennään vapauttaa tää apina täältä. The stupid door won't open. You are going to need Ovi au! pass to open the door. Apologies, I assumed you had one already. Well, you should be able to find one at a convenience counter. Joo. Oh my god. Mä oon Freddy Fazbear nyt. Five Nights at Freddy's, is this where you wanna be? I just don't get it. Vittu, en mä osaa sitä vitu FNAF 1 songia. Way to go, superstar! Woo! I knew you could do it. I know how to get you out of here. Climb back into my chest cavity. There is still time, but we must hurry. If I am spotted, I will certainly be taken back to my room. I will escort you to the main exit through the utility tunnels. It is the safest path. Okay, but you better be careful moving around. I don't want to be crushed and twisted into a meat pretzel. Joo, kyllä mä niin osaan. Vittu kun on vaikeeta hyppää. Oh my god. Yo, what's up boys? It's your boy. Tosiaan näkyy vaan Freddy tuolla taustalla. Hello Freddy. Joo! Tämä on hyvä parkouraa ja ei voi muuta sanoa. What that dog doing? Juu, hypätään alas vittu kun ei pysty. If you're down here, say something. She's down here. We have to go back. Do not worry, Gregory. Even if we are spotted, you are safe with me. She would never suspect we are traveling together. I feel you are broken. Cap. Don't worry about it. I'm fine. No. I feel that something is wrong. Oh my god, Daniel tulee uimaan. Let's go, vittu. There's no time. I'm fine. Ei oo pölystä kyllä. Toi ei oo vaarallista. Toi on niinku ihan turvallinen juttu. Tuossa vähän jotain räjähtäviä juttuja ja sit tommonen vähän sähköjuttu. Juu. Ei siellä on juttui mulle. Mitä shit. Enää vaan pystyn mä rikkoa tän pelin. Oh my god. No. Vittu. Yes. Come on. Let's go, pojat! Moi Freddy. Ei mitä sä katot. Eee, vittu äijä vielä vilkuttaa saadaan siellä alhaalla. Tipun mä alas tästä. No ei vittus kun meikä leijuu nyt. Joo. Oh. Okei mä pääsin takas. Vittu vähän rikotaan peliä. Mennään tänne sitten.
You're supposed to be on lockdown. Mommy. Officer Vanessa, I do not know how I got here. Well, you totally blew it tonight, you know. Your system crashed and you ruined the show. Now, parts and services Mitä sä are meinaat? on reduced power. Mä en niinku muista, että mä olisin niin tehnyt. One more thing to deal with. I apologize. Okay. Look, we're like 15 minutes from closing and some kid is sneaking around backstage. If you see anything, I love blonde woman. notify me Anteeksi vittu, immediately. rakastan Freddy Fazbear. Niinku mitä? Siis... Joo. Mommy! Notice me! No! Please! Mommy! Was after me. I said nothing. I will keep you safe. Vittu, kun on surullista. Se ei näytä kovin turvalliselta, poika. Tää aika masentava momentti mun elämän historiassa. Juu. Vittu, tossa on mitä meidän pitää tehdä Ahmelille, jos ei se tuu striimiin, ei mulla muuta. Jos ei tuu gaming, niin vittu tossa on Ahmel tuolla maassa. Meidän pitäis kyllä vaan Fortnite-tansseja vähän tehdä. Täällä. Yeah. Oksennetaan vaan ulos, vittu. Freddy ei voi auttaa ennen seuraavan tunnin alkua. I am terribly sorry. The recharge cycle had not yet completed when I found you. You must continue without me. Miksi? I will guide Ei, you Freddy on your Daddy! Fazwatch in Eiku mitä? case you get into any trouble. I don't know if I can do Hei, this. wow, chill, meikä tulee mukaan. Mun ei tainnut pitänyt mennä sinne mukaan se vai? Onks sun jalka kunnossa? Mä saatoin vähän bodyblokkaa se, et se ei vittu klippas tonne vittu sisälle. Joo. Mitä jäbä? Kuis panee? Miss mommi Vanessa? Mä haluan et se nappaa mut ja sit se murhaa mut, kun mä I love mommi Vanessa. Mitä sä Okei, vittu, sä et halua kuunnella, kun mä vittu puhun mun mommista. The maintenance repairs are costly and will come out of kitchen staff paychecks management. Kapitalismi! Woohoo! Yeah! Vittu! Joku vittu programmas vähän paskasti chikan, niin sitten ne vittu saatanan kokit joutuu maksaa niitten vitun palkasta se juhuu! Yeah! Kapitalismi! Woohoo! Yeah! Vittu mä rakastan kapitalismia. Freddy? Miten sä menit sinne? Yo Freddy. Freddy Fastballs. Äijä niinku vaan meni sinne sisälle, vaikka se oli kiinni jo. Sä vaan mulkkaat siellä pelkäin. Haluatko kuunnella lisää, kun mä... Vanessalle, ei ku mitä? No juu, vittu mennäs. Lähetääs vittuun täältä. Okei, juus mulle. It's Chica. Maybe I could decipher this. Nice ass, bruh. Juu, mennään. Hei hei. Pelottaa, ei vitus pelota. Juu, stealth, juu, mä oon aika stealth. Ei voi muuta sanoa. Mr. Beast! Mr. Beast! Mr. Beast, bros. Ihan selkeä Mr. Beast. Damn, that nice ass. My bad. Be careful, 100% of fatal action involves human beings. You know wrong. En mä mitä sä meinaa, sä en mä mitään siinä pannu, mä sä niinku kuulet ääniä niinku. Äijä vaan näkee jotain ihan omiaan täällä. Vittu. Vitun läski Freddy. Vittu. Seuraava FNAF-peli vittu Midlife Crisis Freddy ja sit se on tossa.
vittu Midnight Snack Freddy, vittu Burger King Freddy, saatana. Siinä on joku on vapennut vähän, ei mulla muuta sanottavaa. Let's go. What the fuck? Moi. Oh, vittu kun frameit lähtee just tässä kohtaa. Oi vittu, mammi. Oi saakel! Ei mitään hätää. Vittu kun frameit laskee. Houlis, niin mennään pelataan 3 frameilla, ei mulla muuta. Moi äiti. Vittu, mennään saatana, vittu perkele. Ahaa, vitun paskat. Teeback, niin, vittu tuutte sieltä hitaasti. Oi saakeli. Frameit, please, frameit, come on, frameit. Come on, frameit. Vittu mikä nerd emoji. Nerd. Oi, älä juokse, vittu käänny! Ääni sisään! Well done, Gregory. You found a security office. Ei oo Quite mitään safe hätää. here. The doors were designed to keep our highly trained security staff safe in the event of an emergency. En meinannut kuolla. As long as the doors stay closed. Tää vittuu tolle pattereille tapahtuu. As long as there is ample power. Freddy! The power's only at 15% and they're pounding on the door! How am I gonna get out of here? Do not panic. You should see an interface on the No security. vittu moro. Hold on while I make it accessible Moro to vittu. you. There. You can now activate security protocols. Yes sir. Your fast watch is Kamerat. connected to the Woohoo! security Yeah. Check the map on your fast watch. Yhden kamera. Boxes on your 3 kameraa, niin, 3 kameraa, niin. Mitä sä ajattelit tehdä 3 kameralla? detected by the camera's motion sensors. You should see red alert icons. Switch between the cameras to find a safe path out of the office and to the main lobby. Juu. Tuo äijä vaan hakkaa. Jos Vanessa olisi täällä sisällä, niin meitsi tekis samalla lailla kuin Montoya, niin kun pääsee Mommon luo vittu vähän sylkköjä kun mitä. Joo, se on meitsi vittu siellä. Mitä vittu se Jokaman tekee? Ovi auki vittu. Päästä. Ei! Wait, I'm still here! No. Now what am I supposed to do? Rikossa. How unfortunate, Gregory. You missed your chance. But there is still hope. You should be able to escape when the security doors reopen at 6 a.m. Until then, keep moving and try not to draw attention to yourself. If there is another way out, I will help you find Game! Game! These turnstiles require a complimentary Pizzaplex entry pass. There Yeah. should be one located near the main entrance. Oh. Tekee vartija kyllä hyvää työtä, melkein huomas, mut vittu. Mitäs mä hyppään tähän päälle? Okei, ehkä mä yritän rikkoa tätä vitun peliä. Vittu. Mitä sä vittu osoitat? Mitä? Moi vittu! Ei mitään hätää. Ei mitään hätää vittu. Se on vittu vieläkin siellä. Tuu ilman syytä vaan kämppäät siinä. Ei ollu jumpskare. Kiitos vittu. Moittais niinku mäppä. Miten sä huomaat mut?
Joo, kato kamerat. No en kato kameroita nyt kun vittu joku paskakasa huomas mut. My bad, my bad. Friendly security staff can help. My bad. Moi, chica. Kuis pane? Vittu meinas tulla sataa tänne. Kuis pane, chica? Jos ei pane, niin mä voin panna ei kun... ei mitään, ei mitään. Unohtakaa. Vittu menee. Easy inspection. Thank you for contacting low budget building contractors. We have done a preliminary inspection and find nothing with your ventilation system. Oh my god! The loud clanging, banging and scraping noises which were reported don't appear to be reproducible. Cause of it happens again. Invoice attached gate. Suomenna. Kiitos, että otat yhteyttä pienen budjetin rakennus rakennusyhtiölle. Tehtiin tutkintaa ja ei löydetty mitään olevan väärin tai mikä nää on ilmastointisysteemissä. Äänekkäät äänet eivät vaikuta olevan uudelleen tuotettavissa. Soita meille, jos tapahtuu uudelleen. Viesti laitettu, tai mikä ääniviesti laitettu mukana. Terveisin Kate! Äänekkäät äänet. Vittu kun en mä osaa vittu suomentaa. Vittu mä kirjoitan syksyllä Enkuun ylioppilaskokeen. Vittu äänekkäät äänet on vittu mun lemppari. Ei mennä sinne sitten. What's up? It ain't my pass! No! There is a way to hack it back out. Try Glamrock Gifts. They have lots of trinkets, knickknacks, and doodads. Yes, sir. My ticket's still stuck. How am I supposed to upgrade my ticket if I can't hack this stupid thing? I should look around some more. Hi Dave. Customer complaint. You should fire Dave. He sucks. Mä agree. Fuck Dave. Dave on ihan vitun vammainen. Dave on niinku, jos on niinku 3 huonointa ihmistä koko planeetan päällä. Se on niinku number 1 Ahmel. Sitten on Dave. Ja sitten on... Kuka on number 3? Ei oo 4 ekoista laatustriimissä niin pitää keikki. No vittu. 3 on Nibas. True. Ai niin vittu, se on... Mut onks Nibas huonompi kuin Dave jopa? Se kumminkin teki ne 3D-modellit siinä. Jonskin isi. Kuka vittu on Jonski? 13 vielä verihoulissit. Kuka vittu on Jonskin isi? Enemmän vittu ammu. Ei. Okei, Ahmel, Dave, Nibas. Siinä on niinku top 3 huonointa ihmistä. Moondrop. Sleepy Time Candy. Juu, sun drop. Energizing Candy. Juu, vittu sä oot ruma. Niinku jos Ahmeli ei ois olemassa, niin mä sanoisin, että se on siis rumin henkilö, mitä mä oon ikinä nähnyt. Vittu Ahmel Slender vittu striimi. No on ihan vitu hienoin. En edes käppää. Paitsi toi ei kyllä näytä yhtään vittu Frediltä toi. Mikä tossa on? Se on ihan liian pulleen naama. Jos Ahmel kattoo. No ei oo vittu tuolla Ahmel vittu kohta puoleen vuoteen pelaa. Vittu siellä on Lonely Chica vittu. Vittu kato noit Fredei vittu. Vittu mä haluun tollasen. Kato sitä. Kato sitä Freddyä. Kato sitä Montyy.
Sä oot ihan vitun vammainen. Sä oot kyllä voman, niin mä kyllä panin ei oo mitä. Mommy chica! Hyi vittu mikä apina. Kato sitä, kato kuin ruma se on niinku legit Ahmer 2. Freddy, I found the free gift. It's a crappy Mr. Hippo fridge magnet? Lame. Sorry, Gregory. I am truly sorry. Tää aika depressing vittu. Nää se ei vaan nopee. Missä ei mennäkään, koska mennään suoraan tonne. Mis vitus sika. Nyt juostaan pojat. Voi vittu, siinä on sika. Kuka vittu on Jontskin mommy? Oh. Ei vitus löydä mua. Ei vitus löydä. Se vitus se. En mä säikähtänyt, se oli vaan niinku huutaa niinku mene pois niinku mä yritin säikäyttää sen pois mun luolta. Hackman! The magnet's gone Hackman. with the machine. Oh man. Now it's some kind of Taas toi rumilus vittu siinä vähän. That is great news. I will meet you in the daycare. The entrance is on the second floor balcony. Juu. Gregory, I am unable to reach you. Check the daycare security desk for a security badge, then let me in. Tää niinku passas ei oo millään kiinni missään, niin se vois... Eiku hetkona, onks se? Ei se oo missään kiinni, se vois vaan niinku periaatteessa työntää ja kaatua toi koko paska, kun tää toinen on sentään niinku kiinni tossa katossa. Ei muuten huonon näköinen paikka. Yo, let's go! Woohoo! Yeah, baby! Woohoo! What the hell? Bro, mitä mun pallomerellä mitä vittua? Juu. Vittu näkyy vieläkin vähän tuommoista paskaa tuolla alla. Vittu mä rakastan näitä palleja. Joo vittu. Yeah, baby. Balls Esports! Holy shit, Balls Esports vittu päämaja täällä. Balls! Mä muistan joskus jollain Siljalainilla, kun on menossa jonnekin Tallinnaa tyyliin vanhempienkaan, niin vittu meni aina Pallomereen jossain laivoilla. Oli ihan vittu hauskoja. Ja sit tuleekin joku, mulla oli Hoplop-sentterit kans. Can I sniff your balls? Juu, tietenkin. Joulupukki! Tässä on niinku ehkä metrin, ei oo vittu metriikään, se on joku 50 senttiä näitä palloja, tuo paska vaan hyppää tonne päälle, se on vittu kuollut, se on kuollut. Pouso vittu kuoli, ei voi muuta sanoa. Moi! Moi, mitä menee? Tää vittu sä teet, poika. There's only one rule. Keep the lights on. Hei, wow. Bro, chill, bro. Chill, vittu. Mitä vittu sä halaat? Älä halaa mua, vittu. Brontoris, no Brontoris, lopeta Brontorissaaminen. Fuck. Ribbauso. Vittu toi on joku Brontolekit. Ribbauso. Vittu legitaito Bronto.
Mulla on 2 mini-akkonttia, mulla on level 1 akkontti ja mulla on mini-akkontti. Vittu mitä jäbä. Saatiin taskulamppu. Mitä sä teet, poika? Bozo. Don't mind me, vittu tää tästä. Oh-oh! Nykyään automaattisesti alevui. Lights on! Lights on! I warned you! I warned you! Naughty boy. Naughty boy. It's past your bedtime. Punish me, daddy, please! Juu. But the lights are out in the daycare. Lempianimatronik, no Find the totta kai. emergency backup generators and turn them on. They are in the play structures. Jos ei oo pelannut tyylin puoleen vuoteen, niin saa tyyliin jonkun 2 uutta brawleria ja sitten... Mikä vittu sinä oot? Mitä jäbä? Äijä vaan tanssii siinä. Past your bedtime. Äijä ei näe mua. Äijä on vittu sokea. Vittuuks tanssit siellä? Oh. Missä se on? Vittu! Moi vittu siellä on. Jes katos. Oi sä vittu lennät! Juu vittu juu. Generaattori. Missä mä menen? Mä oon tässä vieläkin. Tänne. Päästä mut sinne sisälle, kiitos. Children must be punished. Punish me dad. Mä en ollut sanomassa mitään. Holy shit, Rev sun vittu oli. Damn. Missä se on? Moi. Vittu Bozo vittu vaan uivaa siinä. Mitä Bozo tekee? Your bedtime. Mitä vittua Bozo tekee? Johto. Don't mind if I do. Wow. Ei vittu, missä mä oon? Terve vittu. Enää. Se vitu apina muuten tulee tuolta. Mitä sä teet? Siis mä katsoin siitä niinku mistä mä pystyn tippuun niin niinku siitä mistä mä pystyn tippuun sinne alas, niin mä katsoin että se tulee sieltä, mutta sit kun mä käännyn ympäri, niin se tuo vittu siellä vitun putkessa. Tuonne laitetaan Imskaravolma täysillä. Revson joo! Vittu mä paskaan, meni melkein. Revmoon. Tästä. Nyt on 3 mitkä aikaisemmin oli, mennään sitä takas ylös.
Mitä poika? Poika tulee vittu putkes. Hetkonen. Mistä toi tulee? Tässä on joku paikka, mistä pääsee varmaan ulos. Oi. Mitä äijä vittu ryömii sieltä? Täältä, juu. Poika ryömii vaan. Minne se meni? Missä se on? Missä se on? Tossa. Joo, terve vittu, terve vaan. Mennään tänne vittu. Missä mä oon? Se on johto. Tänne. Terve vittu. Mitä äijä vittu. Tossa toi. Miten mä pääsen? Vittu poika vaan tulee sieltä. Pois täältä. Tosta noin. Miten sä oot siellä? Miten sä oot tuolla? Please, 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 vittu. Stamina. Kiitos, juostaan nyt. Vittu, please. Tuolla on toi generaattori. Oi! Vittu, se tulee nopee, vittu. Please. Noin. Kiitos. Ei ees paha. Wow. Brontoris. Revsunilla vittu Brontoris, no. Oi vittu. Jump in minne. Oi vittu, tule tänne. Joo, okei, joo vittu. Juu, pojalla on vittu ihan kaikki ongelmat. Juu. Missä sä tulit vittu? Juu, sinä oot sinäkin. Juu. Enemmän vievers kuin Ahmelin burgerit tänään. No legit vittu, Ahmelin burgerit niin paska kuin en halua nähdä niitä. Where are you going? Vittu. Tästä otan niinku juttuu, niinku lootteja, tiiäks? Nice. Anteeksi, mut kuka vittu on Ahmelle? Se on mun kaveri, mitä pitää dissaa, vaan se oli mun... Mitäs muut siitä on kerrottavaa? Ahmel on rat, se on niinku aika... Mitä vittu? Okei, juu, peli vähän latas, juu, vittu. Vittu meinasin mennä Shadow Realmiin hetkeksi. Vittu toi oli lekin pahempi jumpscare kun se oli vitun muun. Juhu, vittu joku vähän tuolla kavereita tuonne. Vittu kato mikä neurodemoji tää äijä on niinku holy shit. Keep an eye on the... Joo, wow. Moi vittu! Mitä vittua sä teet, poika? Vittu mä tunsin kun mun sydän vittu hyppäs mun vittu niinku rinnas vittu holy shit. Ladderia ei sinänsä niinku ei oo mitään trofeilla väliin. Pousa vaan tanssii. Mitä monti? Juu vittu nää vähän sun pää sisällä. Okei, nice. Frontorissa on monta, juu. What the hell? Oh my god. Sillä on boobs. Woman! Ei, minne sä meet? No. Mä halusin woman. What was that? That is a fountain. A fountain is a decorative reservoir used for discharging water. Not the fountain. You didn't see the dancing rabbit lady right in Mä front en of tiedä us? mistä puhutte nyt tällä hetkellä. I did not. Mä en tehnyt mitään. There is no rabbit at the Mega Pizzaplex. Not anymore. This is crazy. It's like the whole place is trying to get me. I am not. Why? I do not know. I want to help you. Maybe
they want to help you too. I doubt it. Joo, sä oot vähän puhallusta. For some reason, you're different. Puolitoista tuntia. Good news. The front doors will open Mä legit in 5 aattelin, hours. että tää vois mennä jopa 5 tunnissa niinku yhdessä päivässä. Hours? Tää, I'm not gonna last koko 5 peli. minutes. Do not panic. If we get separated again, you can always call me on Mun your piti mennä fast takas watch. sinne. As long as I have power. And I am able to reach you. Wow. We should get moving. You can access the main atrium with your new security badge. Vittu koko maa vittu tärisee kun toivokseen. Mitäs mä menen uudelleen tänne? Security alert! No way, Rev sun vittu tulee backiin. Tuo ei mennä sinne sitten. Mistä nääkin pojat tuli? No vittu legit vetänyt Ahmelin burgerin niinku vittu... Ihme ettei maanjäristys tullut kun toi kävelee vaan. Vahingos muutui vittu apinaksi. Pariksi sekunniksi. Tästä sais kyllä ihan helvetin laatukontenttia, jos vaan ottais out of context kaikki klippejä tosta striimistä. Kommentari on hyvä kun vittu 5 minuutin välein mä sanoin jotain ihan vittu unhinged paskaa, missä ei oo mitään järkeä. Ja vittu koko chatti on vaan silleen what the hell. Unlucky. Glam Daddy figura, Glam Freddy figura. Mitä sä meinaat offstream? Offstream mä oon masentunut ja mä hyppään katolta ja ammun itteni ja tälleen. Luutti. Plus baby. Aika komea. Tikket. Fastballs Theater. Rev Moon. No ei pääse. Vittu Freddy vaan pitänyt ovea auki mulle ja vittu my man vittu Brody wow. En mä halua sun mahaa vittu. Mä niin tallennetaan nopea. Vittu my man. Crazy. Olipa longia. No ei oli, sä et varmaan selvinnyt. Mietin nyt 10 sekuntia ilman, että sä voit olla mun chatissa puhumassa. The main loading dock is located under the food court on the first floor. There is also a fire escape in the third floor prize counter. Check your fast watch. I will mark both locations on your fast map. It appears that you have no fast map. You should be able to obtain one from the greeter on the center balcony. Mitä vittua sä selität, kone siellä? Wow.